Vaarallisten jätteiden keräykset. Jokaisesta kodista löytyy vaarallisia jätteitä. Vaarallinen jäte on jätettä, joka voi aiheuttaa vaaraa sekä ihmisille että ympäristölle. Vaarallinen jäte saattaa olla pienikokoinen ja ensisilmäyksellä viattoman oloinen, mutta väärään paikkaan joutuessaan se aiheuttaa haittaa terveydelle ja ympäristölle. Siksi vaarallisen jätteen lajittelu ja oikeanlainen käsittely on tärkeää. Esimerkiksi maalit, liuottimet, jäteöljyt sekä energiansäästölamput ovat vaarallisia jätteitä. Ne tunnistaa pakkauksessa olevasta varoitusmerkistä. Kaikkia vaarallisia jätteitä ei kuitenkaan ole merkitty varoitusmerkein, joten niiden kanssa kannattaa olla tarkkana. Jos epäilee jätteen olevan vaarallista, on turvallisempaa toimittaa se keräykseen kuin laittaa roskikseen. Jos vaaralliset jätteet joutuvat muiden jätteiden tai jätevesien mukaan, ne päätyvät osaksi luonnon kiertokulkua ja sitä kautta osaksi ihmisten ja eläinten ravintoa. Vaarallisten jätteiden poistaminen ilmakehästä, maaperästä ja vesistöistä on erittäin vaikeaa, joskus jopa mahdotonta. Vaarallisten jätteiden syntymistä voi välttää käyttämällä myrkyttömiä aineita. Siivouksessa sitruuna, sooda ja etikka tehoavat moneen likaan ja tahraan. Sooda pyykinpesussa myös desinfioi. Ikkunat saa kirkkaaksi lisäämällä ämpärilliseen pesuvettä pari desilitraa etikkaa. Käyttämällä mikrokuituliinaa ja moppia ei välttämättä tarvitse lainkaan pesuaineita. Muista, että mitä vähemmän erilaisia vaarallisia aineita ostaa, sitä vähemmän myrkkyjä pääsee luontoon. Rouskiksen jäteasemat ottavat vastaan vaarallisia jätteitä ympäri vuoden. Vaarallisia jätteitä voi palauttaa myös muihin paikkoihin, esimerkiksi paristoja kauppaan ja lääkkeitä apteekkiin. Apteekeista Rouskis toimittaa lääkkeet käsittelyyn. Rouskis järjestää vuosittain vaarallisten jätteiden kiertäviä keräyksiä. Kiertävät keräykset toteutetaan kesäisin Rouskiksen omistajakuntien eli Salon, Paimion, Kemiönsaaren sekä Sauvon kunnissa. Kotitaloudet voivat tuoda keräykseen vaarallisia jätteitä maksutta. Yrityksiä laskutetaan hinnaston mukaan. Keräyksissä ei oteta vastaan vaarallisia jätteitä sisältäviä tynnyreitä, painekyllästettyä puuta, asbestia eikä sähkölaitteita tai muita kodinkoneita, vaan nämä tulee tuoda suoraan jäteasemille. Räjähteet ja ilotulitteet kuuluu palauttaa poliisille. Mantereella tehtävien keräysten lisäksi järjestetään Kemiönsaaren saaristossa joka toinen vuosi laivalla toteutettava keräys. Saaristoa kiertävässä keräyksessä vastaanotetaan kotitalouksilta vaarallisten jätteiden lisäksi sähkölaitteita ja metalliromua. Keräykseen voi tuoda maksutta esimerkiksi kodinkoneita, tietokoneita, televisioita, sähköisiä työkaluja, valaisimia, jääkaappeja ja pölynimureita. Myös polkupyörät, kattopellit, puukiukaat ja muut metalliromut otetaan vastaan ilmaiseksi. Valtaosa Rouskiksen keräämistä vaarallisista jätteistä vastaanotetaan jäteasemilla. Vuonna 2012 Rouskis keräsi yhteensä noin 230 000 kiloa vaarallisia jätteitä. Rouskiksen yhteistyökumppanit käsittelevät jätteet vaarattomampaan muotoon. Käsittelyn jälkeen yhä suurempi osa vaarallisista jätteistä voidaan käyttää uudestaan, kuten moottoriöljyt. Nykyteknologian avulla myös jätteiden sisältämät hyötyjätteet saadaan kierrätykseen. Tuo vaaralliset jätteet aina keräykseen. Väärässä paikassa ne aiheuttavat vaaraa ihmisille ja ympäristölle. Jätteiden turvallinen käsittely on tärkeää meille kaikille. Rouskis. Tehtävänä puhtaampi ympäristö.